Remu täällä, haaste numero 49. Vastas tässä videossa ottelussa Jani on 19. Hutis. Ihan kivat statsit on kyllä. On kova voittoprosentti. En tiedä, onko voittanut ykkösdivarin mestaruutta, mutta kuitenkin siellä on joku Duchesne. Siellä on ykkösinteri joku Duchesne, haloo. Oushi, laatu, jatkuu tää kamaleri. Vane 87-3. Ja 87-4-ketjussakin. Joku Duchesne, jonka se on vetänyt paketista. Oi, no niin mennään. Ei perhana, sillä on mikki. Sä oot Suomen paita, kyllä, kiitos. Elikkä todellakin mikki löytyi, Jani oli 19 ja nyt mennään sitten koneen mikillä. Mitkä noi Duchesnen pisteet on? Häh? Joku hullu ohjaus heti kärkeä sit, joo. Onks sä voittanut ykköstivarin mestaruus? No sit sä saat tosi kova äijä. Forehand! Älä jaksa, sä saat jonku jostain palaavan käyttäjän palkinnosta, jonku Duchesne. Are you for real? Ihan rauhassa, forehand. Oliks se YV? Oli. No, ei ihme, että oli niin paljon tilaa. No joo, tästä jatketaan. Ja kestoja, että kai nyt jossain jotenkin. No, onko mulla taas forehandin paikka? Täh! No mä en ois kyllä uskonut, että se menis sisään. Se oli niin pieni kulma. Nyt toi kyllä vähän EA-kusettaa saa. Niin sä sanoit, että sä haluut vaan peliin. Mä haluun vaan näitä haasteita tonne valmiiksi. Kyllä on vapaana tilanne, kun mä pelän se haasteessa. Mutta nyt on kyllä paikkaa. Ai. Ja maaliviivalla työn. Sitten sä saat sen... Kenkon siitä. Keiko paikkaa kenkon. Nyt oli ovella. Eka erä loppui. No nyt kyllä. Kummallista. Vielä huonoja tilautasi prosenttia siihen loppuun. Ensimmäinen erä. Saat isku etäisyydet kuitenkin. Hei. Ja sitten läpi siitä. Kato ku hullu seivi, limppä kohtaa vaan. Limppä hullu, no joo. Mikä? Oli hyvin tarkka. Veto nyt joo! Ei, mä yritin huijaa sua, mutta se oli tovella. Mitä se skinneri kunnon kyttää? Se jäi vähän vapaaksi. Katoin, että se jäi vähän vapaaksi. Ei tässä mitään. Mä voin vastasin hieman. Yhä 3 maali ero. Kenestä tulee highlight? Boomista ja taklaus highlight vai? Häh? Onks tehnyt paljon maalia? Ei kun on. Häh? Laukausten blokkaus highlight. Tää oli jotain uutta. Jatkun tasaisena pitkään. Hullut veidit. Ja saa vielä paikan sinne. Mitä tää? Tulee vaan niin sekavan kuulon, niin joku hullu vaan puhuu täällä, kun sit tulee se video, niin... Pudotus tyhjään tilaan ja kato, kun Hagelin pääsee sieltä vaan. Tuli mun vastaus sille sun Skinnerin veiville. Aivan vapaa tila, kyllä tommosista tehdään. Toinen erä päättyy pikkuhiljaa. Nyt Duchesne kyllä kerran, kato, kun... Veto vielä, ei tullu jäähdä, vai tuliko, ei. Yhden sanoista tulee jäähdä. Joo, koitetaan vaan kumpi saatus. Mikä ei aloitus toi ollut näin. Sä oot tässä niinku sivulle. Mielenkiintoista. 5-1 ja ratkaisu erään lähdetään tästä. Tässä sit näyttää, että minulla on taas peruslaukaisen prosentti puolella, niin hyvinkin. Joo, mulla on limppakin niinku 85 torjuntaprosentti, sulla on limppäkillä 64 torjuntaprosentti.
Nyt taas sulla tolppa. Sulla on taas hyvä tuuri näistä paikoista. Taas hullun epäkannut. Lämäristä kato, nyt meni perin. Ja saa vielä haltuun. OP kiekon suojaus. Yhden maali odottaa. Ja taas pudotus peli asti. Nyt se tulee sit jää. Joku koli koski vaan jyrättää. Ja siellä on kolmas erä puolivälis ylittänyt. Saat isku etäisyydellä kyllä. Sitten taas vaikka todella ovella. Suora Vantainen. Ilman maskia. Ja sitten on. Joku nelosketjus, joku Brière tekee vaan maaleita. 3 minuuttia. Mä en voi kusta tätä. Oi. Vika minuutti. Pystytkö tekemään 2 maalia? En mä saa millään haltuun sitä. Ai. 1,5 minuuttia vielä kestettävä. Nyt tulee joku maalivahti highlight. Kato, sä saat highlightin siitä, että sä et oo tehnyt paikoista. Tässä nyt näkyy. Yksi tolppa. Näyttääks toisen? Kato toinen. Perus meininki. Pitkä se on. Ja peli menee poikki. Onko viimeisen sanoja? Ei. Joo, päiväkko. Näin, se siitä. Vedetään tää loppuun vaan ihan peruskommentoinnilla niin sanotusti. Elikkä tää oli haaste numero 49. Meillä oli hyvä juttu alusta loppuun täällä. Jani oli 19 kanssa, että ei siinä mitään. Hyvä peli väännettiin. Ja statsistikin näkee, että meni tiukaksi lopulta. Ja hyvillä mielin alusta loppuun. Jotenka tämä siis oli jälleen kerran tässä. Haaste 49 siis suoritettu. Tai siis pelattu loppuun. Niin. Ehkä nyt enemmänkin tässä on nyt kyse vähän siitä, että kun tää on jo osa 49, niin multa näin loppuhöpinöiden kohdalta, tai loppuhöpinöitä ajatellen, niin alkaa pikkuhiljaa mullakin tää, niin kun tää juoni ja asiantynkä loppumaan pikkuhiljaa. Niin on hyvä vain, että sanon tähän vain, että kuittaus tältä erää ja näkemiin tältä erää ja näkemiin tältä erää.